Moro, Saara täällä ja tänään mennään vaeltaan, me mennään Red Canyonille. Tästä on paljon puhuttu ja mä oon kuullut tästä paljon, että tää on hieno paikka ja nähnyt kuvia, niin lähdetään tsekkaa. Eli vaelluspäivää luvassa. Todella. Kyllähän kunnon retkellä pitää olla tällainen kunnon vaellushattu, tällainen oikein ammattimainen niin kuin näillä muillakin. Kyllä vaeltaminen on aina kivaa. On se. Siinä pääsee näkemään paikkoja ja saa vähän kuntoiluakin, kun matkoilla tulee välillä vähän laiskoteltua liikaa. Niin... No ei. No ei me kyllä laiskotella yhtään, mutta mut kuitenkin pysyy kuntokin, kun pääsee vähän vaellukselle, niin onhan tää kivaa. No niin, nyt haluttiin löytää itse kanjoni. Kyllä. Katsotaan kuinka jännittäväksi tää käy. Tää menee yllättävän hazardiksi. Nyt on aika hazardireitti. Tosta kun tippuis alas, niin ei olisi kauhean kiva. Nyt pitää olla varovainen. Koska turvallisuus on aina tärkeintä, niin kuin te olette mun videoissa oppinut. Ei vaan oikeasti muistakaa aina olla varovaisia kaikissa paikoissa. Et vaikka on kiva tehdä kaikki kuumottavia juttuja, niin kyllä oikeasti kannattaa olla varovainen. Sen mä sanon. Kyllä tuli kuuma tässä kävellessä, mutta on se kyllä sen arvosta, kun ei tämmösiä paikkoja kyllä näe ikinä. Oikeastaan ihan kuin tyyli jostain Marsista, jostain Star Warsista tai jostain, mä en tiedä. Todella vaikuttava, nyt vaan on pakko saada vettä jostain. Muistakaa juoda vettä, ettei tuu auringon pistos, voi olla, että on aika lähellä sellainen, mutta silti tosi siisti paikka. Ja seuraavaksi mennään Simna National Park. Muistakaa saada myös Pringlessejä, niin pysyy suolatasot oikein. Täällä siis kuumina päivinä suolatasot tosi tärkeitä. Suolatasot. Tiedättekö mitä on suolatasot? Mm-hmm. Täällä on keskellä erämaata löytyy tämmönen aika houkuttelevan näköinen järvi vai mikä tää lampi? Lampi. On niin kuuma, että tekis kyllä mieleen mennä uimaan, mut ei tiedä, ehkä viitti hyppää tästä. Onko sitä vähän liian korkea? Okei, okay, ei hypätä tästä. Toivottavasti ei mikään kangastus vaan, kun keskellä autiomaalla tollanen vihreä, sininen, turkoosi vesipaikka. Ihan turkoosi kyllä. Hieno näköinen. Mä en ymmärrä oikeesti, miten tällainen jäätävä kuoppa on voinut tulla tänne. Ja miksi täällä on tällaista turkoosia vettä keskellä erämaalla, kun täällä on pelkkää hiekkaa. Mä en niinku vaan ymmärrä, mitä se on mahdollista, mutta toivottavasti se on myös puhdasta. Olisikin oikein vähän pulahtamatta. Tää on pelottavaa uida tällaises ihmeen altaas keskellä erämaata, kun tuntuu, että täällä voi olla joku vitsi merihirviä vaan tulla tuolta, kun kukaan muu täältä rannalla ei uinut täällä. Siis täällä on porukkaa, jotka ottaa vaan aurinkoa rannalla ja sikana ja kaikki katsoi ihan hämillä, kun mentiin uimaan tänne. Toivottavasti ei oikeesti mitään myrkyllistä vettä. Mulla on itsellä semmonen sääntö aina, kun on ulkomailla, niin kuin lämpimässä maassa, niin joka päivä on pakko uida joko meres, altaas tai jossain tällaisessa. Mut se on niinku semmonen sääntö, mikä mulla on ollut ihan aina. Ja se on kyllä pitänyt joka matkalla, eikö se ookin? Ainakin täällä. Aika hyvin. Mä en tiedä minkä takia, mutta nyt kun tuli täältä uimasta, niin kun kroppa kihelmöi tosi paljon. Et mä en tiedä oikeesti mitä tossa vedessä on. Niin kihelmöi ihan sairaasti muuten. Kihelmöikö se ookin? Apua. Oikeesti, jos me kuollaan, niin... Niin kiitos kaikille kaikesta. Ei oikeesti, kihelmä ihan sikana. No niin, täällä ollaan Timnas nyt vihdoin. Täällä oli just meidän sportit kiinni täällä, mutta onneksi semmonen mukava täti päästi meidät. Se eka sanoi, että close, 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 mutta sit se onneksi päästi meidät vielä, niin onhan tää nyt vaikuttaa paikka näytä.
Mulla on muuten nälkä. Syötiin viimeksi 9 aikaa aamulla. Ja mitä kello on nyt? 7. Tää on kyllä kunnioitetaan, miten nää israelaiset viettää sapattia, koska täällä ei mikään paikka oikeesti auki niinku perjantain auringon laskusta ja lauantain auringon laskuun. Mikään paikka ei auki. Nyt pakko saada ruokaa. Kauhea nälkä. Vähän erilainen video tällä kertaa, että oli tollasii historiallisia paikkoja ja tollasii vaellusta tosi paljon kävelyä, mutta toivottavasti tykkäsitte. Ja hiekkaa, paljon ja hiekkaa. Hiekkaa ja kiviä tosi paljon. Vihdoin. Oh. Oikeesti ruokaa jonkun monen tunnin jälkeen. Maistuu. Joo, hei, kiitos, että oot katsonut näitä videoita. Pistä kanava ihmeessä tilaukseen, tykkää videosta ja frendeille, jos haluat. Ja seuraa Instagramissa Arttu Laitinen, Nella L. Se on pakko tehdä. Seuraa TikTokissa. Ei TikTokissa. Arttu alaviiva Laitinen ja siinä taisi ollakin kaikki. Twitterissä, no ei vaan, ei enempää. Joo, kiitos oikeesti, että katsoitte. Me nähdään taas ensi videossa varmaan Suomessa. Katsotaan. Peace. Peace.